Akko-Suomen myyntijohtaja Matti Kallio, minkälaiset odotukset viljelijöillä on tänä vuonna, kun vertaa ja miettii kahta edellisvuotta, ollaan eletty todella ääriolosuhteessa. Miltä tämä vuosi näyttää viljelijöille? Kyllähän tämä vuosi näyttää hyvältä. Eli kevät oli hyvä, isännät pääsi pellolle ihan hyvissä ajoin. Toki vähän tuli sitten sateita sotkemaan näitä kylvöjä, mutta kaikki orastumiset ja muut sujuu todella hyvin. Oli lämmintä, riittävästi kosteutta. Eli verrattuna tosiaan kahteen edelliseen vuoteen, niin tilanne on tällä hetkellä hyvinkin positiivinen. Eli sato-odotukset on todella kovat ja nyt on ensimmäinen säilörehusato jo korjattu ja satomäärät oli 2-3-kertaisia verrattuna esimerkiksi viime vuoteen. Eli hyvältä näyttää. Minkälainen tilanne Valtralla on tällä hetkellä markkinoilla ylipäänsään? No sanotaan, että markkinatilannehan on pysynyt aika stabiilina, eli haastava tilanne on edelleen, mutta Valtralla on mennyt todella hyvin, että me ollaan saatu meidän markkinaosuutta kasvatettua haastavassa markkinatilanteessa, eli ollaan onnistuttu hyvin ja niin siinä on totta kai nämä meidän hyvät tuotteet isona osana, mutta myöskin tämä meidän osaava organisaatio, että saadaan piettyä tuotteista ja asiakkaista huolta, niin tuottaa tulosta näinkin haastavina aikoina. Mitä Valtralta on tullut tänä vuonna uutta tai kenties on vielä tulossa 2019? No vuoden alussa me lanseerattiin uusi A-sarja, missä on tämmöinen uusi neliportainen pikavaihdevaihteisto. Sitä ollaan nyt tässä esitelty ja se on saanut todella hyvän vastaanoton asiakaskunnassa. Sitten meillä tuli myöskin uusimman päästömääräyksen Stake Vitosen tuotteet T-sarjaan ja nyt sitten viimeisimpänä tuli N-sarja suurimpaan malliin, tämä Stake Vitonen myöskin ja sitten siinä oli myöskin uutta etujousitus, eli nyt mennään ilmalla siinäkin, eli ajomukavuutta on entisestään parannettu. Nyt on ensimmäinen messupäivä jo yli puolen väliin ja aurinko paistaa. Minkälaiset tunnelmat on ollut muuten täällä Akko-Suomen osastolla? No kyllähän täällä on ollut, asiakkaat on löytänyt tänne hyvin ja niin myyjät on ollut hyvinkin aktiivisia täällä ja ollaan saatu kertoa näistä meidän tuotteista, eli tilanne näyttää hyvältä. Vähän tuulee, mutta aurinko paistaa ja on lämmintä, niin näyttää hyvältä. Hyvät on tunnelmat. Mitä vielä haluaisit, Matti, sanoa katsojille? Tässä on kuitenkin messupäiviä vielä mukavasti jäljellä. Minkälaisia terveisiä? Kyllä. Oikeastaan toivottavasti tervetulleeksi tänne Akko-Suomen osastolle. Meillä on täällä laaja kattaus. Meillä on Valtran tuoterepertuari täällä kokonaisuudessaan. Meillä on Fentin Fulllain-tuotteet täällä. Meillä on Keslan tuotteita täällä. FMG-tuotteita, Sampo Ruuselevin tuotteita. Eli todella kattava valikoima. Ja sitten meillä on myöskin alan ammattilaisia täällä tuotteita esittelemässä teille. Eli tervetuloa tänne Akko-Suomen osastolle ja tutustumaan meidän kattavan tarjoamaan. Kiitos oikein paljon, Matti. Eiköhän me lähdetä jatkamaan messupäivää. Näin tehdään. Kiitoksia. Kiitos. Moikka. Moi moi. Fentiltä tuotepäällikkö Mikael Strandvall. Mitä tarkoittaa Fentin Fulllain-mallisto? Fentin Fulllain-mallisto tarkoittaa nyt, että meillä on Fentin brändin alla niin tarjota nurmen rehun korjuuseen niin niittomurskainta, niittokoneita, karhottimia, pöyhimiä, pyöräpaalaimia, noukiin vaunuja, että koko ketju mitä tarvitaan sitten nurmen rehun korjuussa. Mitäs koneita teillä nyt kaiken kaikkiaan on esillä? Esimerkiksi täällä Akko-Suomen isolla osastolla. Täällä osastollamme nyt löytyy ensin niittomurskain hinattava 3,5 metrin molemmin puolin niittävä. Ja sitten löytyy seuraavana pyöräpaalain, ihan yksikköpaalainet. Ja sitten kolmantena koneena meillä on iso kolmiakselinen noukin vaunu. Mitäs mielenkiintoisia uutuuksia on Fentiltä nyt tullut maailmalle? Mielenkiintoisia uutuuksia Fent-maailmalle on nyt eilen lanseerattu uusi 900-sarjan traktori. Meillä on Akko-Suomen YouTube-kanavalla Markon Niemen tekemä tuoteesittelyvideo ja Fent Global-kanavan kautta saa sen tuoteesittelyvideon myös saksaksi. Ja onko täällä jotain uutuuksia nyt nähtävillä osastolla? Kaikki nämä koneet, mitkä on täällä, niin heinän nurmirehun tekoa varten, niin koneet on täällä, niin meidän Suomen markkinoilla uutuuskoneita. Tekis vielä pienesti mieli kysyä lisää tästä uudesta Fentistä, koska se tullaan näkemään myöskin Suomen markkinoilla. Suomen markkinoille on tulossa 3 esittelykonetta. Ensimmäinen iso uusi 900-sarjan kone tulee elokuun puolessa välissä noin. Minkälainen vastaanotto tällä uudella Fentillä on ollut tuolla maailmalla?
No täälläkin, varsinkin täällä näyttelyssäkin sitä on ollut puheenaiheena ja se on, tuntuu kiinnostavan Fendt-asiakkaita, joista on kyllä kovasti odotetaan ja ihan mekin myyntiorganisaatio niin odotetaan mielenkiinnolla, että päästään esittelemään ja päästään koeajamaan niitä. No onko täällä messuilla muuten mahdollista osallistua automaattiohjaustraktoreihin Fendtin osastolla? Kyllä meillä on tässä niin kaikissa esittelykoneissa, paitsi tuossa pienemmässä niin 200-sarjan koneissa on automaattiohjausominaisuus. Se on tänä päivänä tulevaisuutta, tai se on tätä päivää jo ja se on tulevaisuutta ennen kaikkiaan. Ja kyllä se kiinnostaa ja kaikki, jotka pääsee sen automaattiohjauksen koeajamaan, niin toteavat, että se on erinomainen ja hyvä ja hyödyllinen lisävaruste. Mahtaako täältä Fendtin osastolta muuten löytyä esittelystä nyt myös isopuskoneita? Joo, heinäpuolella nyt tuo pyöräpaalain ja Noukin vaunu on kytketty traktoriin isobussin kautta. Tarkoittaa sitä, että traktorin näyttöön tulee kaikki työkoneen hallinta. Ja Fendteissä on myös mahdollista niin siirtää ajokahvan nappeihin sitä niitä toimintoja, mitä tarvitsee sitä työkonetta ohjaessa. No, mikä tekee Fendtistä sen yhden parhaista työkoneista maatalouteen? Fendtistä nyt tekee sen laadun ennen kaikkea, laatu ja kestävyys. Et se on tunnettu premium brändi ja se heijastuu myös se on traktoripuolelle, mutta se on sama ajattelutapa ja samat toimintatavat on myös työkoneissa. Mikael, vilka Fendt-nyheter vill du presentera för kunder här? För våra kunder här vill jag presentera våra nya maskiner som vi har för gräsbärning, slotter, krossar, balmaskiner och pick-up-vagnar. Samtidigt så presenterar vi våra traktorer som vi har haft i sortimentet redan flera år. Och svenskspråkiga kunder har vi haft bra här, så alltid mellanåt så får man betjäna kunder på svenska. Så jag önskar även i fortsättning alla svenskspråkiga kunder hjärtligt välkomna. Kiitoksia Mikael, tack så mycket ja oikein ihanaa messupäivää tänne. Kiitoksia. Tervehdys Janne Ulmanen. Morjes. Toimit Bridgestonella liiketoimintapäällikkönä, niin sinulta on hyvä kysyä, että Bridgestonehan on tuttu formula-maailmasta jo pitkään, mutta nyt vahvasti mukana myöskin maatalouspiireissä. Miten olette tulleet tälle alalle? No mehän ollaan Bridgestone maailman suurimpana rengasvalmistajana ollut pitkän maatalousrenkaiden parissa, mutta meidän pääbrändinä on ollut Firestone maatalousrenkaat. Mutta lähivuosina me olemme huomanneet, että tarvitaan myös premium-tuotteita maatalouspuolelle ja tästä syystä Bridgestone-renkaat. Minkälaisia tuotteita Bridgestonein maatalousrenkaat ovat ja miten te erotutte muista brändeistä? No meillä on käytännössä Bridgestone-renkaissa kaksi line-upia. Meillä on kaksi vuotta sitten tullut tämä VT-traktor-renkaat, mitkä on enemmänkin peltokäyttöön suunniteltu renkaat, missä käytetään erityistä teknologiaa, mistä tulee paljon etuja. Ja sitten tämä toinen line-up, mikä on tänä vuonna tullut VX-traktor-renkaat, enemmän urakointikäyttöön. Minkälainen yhteistyö Bridgestonella on ollut näiden vuosien aikana Akko-Suomen kanssa ja miten yhteistyö on kehittynyt? Meillä on Valtran kanssa ollut monivuotinen yhteistyö ja nyt viime vuonna 2018 Valtra päätti ottaa meidän VT-traktorrenkaat heidän line-upinsa ja nyt tällä hetkellä teemme tutkimustyötä myös VX-renkaiden kanssa, että ottaisimme heidänkin mukaan line-upiin. Maanviljelijät ja urakoitsijat, kun haluavat nyt hankkia Bridgestonein renkaita, niin mistä niitä saa? Meillä on Pohjoismaissa yhteistyösopimus Vianor-ketjun kanssa, eli käytännössä kaikista Vianor- ja jälleenmyyjäliikkeistä löytyy meidän renkaita. Kiitoksia oikein paljon Janne Juttu Tuokiosta ja mahtavaa messupäivää täällä Akko-Suomen osastolla. Kiitos. Väinö Haapakoski Ylivieskan Kuula ry:stä, tervehdys. Terve. Ylivieskassa on vietetty näitä ryskypäiviä jo 11 kertaa. Minkälaisesta tapahtumasta oikeastaan on kyse?
Ylivieskan ryskypäivät koostuu kolmesta eri osatekijästä. Koneliikkeet, suomalainen maaseutulehto ja Ylivieskan Kuula halusivat. Ja Juhani Korkia-aho aikoinaan kehitteli sen koneliikkeiden niin kuin lähtökohdista. Koneliikkeet halusivat, että heille tulee asiakkaita, ja meillä on 18 erilaista koneliikettä Ylivieskassa. Niin näitä, että siellä kävisi asiakkaita ja löytyisi semmoinen sopiva päivä, ja tämä ryskypäivä kehiteltiin sinne talvikaudelle. Ja siinä suomalainen maaseutulehti tekee yhteistyötä ja Ylivieska Kuula tekee yhteistyötä. Ja me ollaan lähinnä niitä pyörittämässä siellä sitten Ylivieskan Kuula. Noin 50-70 ihmistä, jotka on 2-3 päivää siellä kukin vapaaehtoisesti töissä. Ja me ollaan siellä organisoimassa liikennettä ja niitä tapahtumajärjestelyitä. Ja asiakkaat käyvät sitten näissä 18 liikkeessä ja messualueella, jossa on sisä- ja ulko-osasto sitten myöskin. Ryskypäiviin on oleellisena osana kuulunut jo 6 vuotta ryskyarvonta. Kerrotko vähän tarkemmin vielä tästä arvonnasta? No mietittiin vähän sitä, että miten liikkeet pääsis niin, että ei niitä tarvitsisi maksaa sitä vapaaehtoisesta työstä eikä ostaa sitä palvelua. Ja Kuulassa mietittiin sitä myöskin ja kehiteltiin sitten semmoinen yhteistyö, että me teemme sen yhteistyön, mutta emme velota näitä liikkeitä eikä maaseutulehtiä siitä, vaan jokainen pyrkii hyötymään ja me hyödymme ryskyarpajaisissa sitten. Ja lähdettiin myöskin siinä, että joka vuosi on kone, lähinnä raktori palkintona ryskypäivissä ja lähdettiin ensin liikkeelle vanhoista raktoreista. Siellä oli Valmet 502, 604, sitten mentiin uuteen Mönkijään. Sitten nyt on ollut 3 vuotta jo uudet raktorit. Ja tänä vuonna meillä on tämä A74 Valtra-palkintona. Ja tästä se sitten on kehittynyt ja me on sitten näitä ryskyarpoja haettu lupaa valtakunnalliselta viranomaiselta poliisihallinnolta, jossa myydään niitä Pohjanmaan alueelta ja myöskin näihin Okra-maatalousnäyttelyihin on saatu myyntilupaa. Ja erittäin tärkeä tekijä tässä ryskyarpajaisissa on hyväntekeväisyys ja se on ollut aina mukana. Minne kohteeseen tänä vuonna ryskyarpajaisten hyväntekeväisyystuotto ohjataan? Tänä vuonna hyväntekeväisyys sieltä tuotosta Kuula ohjaa, joka koneliikkeiden kanssa on sovittu yhteisesti, niin vähävaraisten lapsien liikuntavälineen hankintoihin. 10 perhettä 250 euroa. Ja me emme valitse niitä perheitä, vaan seurakunnan diakoniatyöt valitsevat. Me vaan osoitamme ne paikkakunnat niille paikkakunnille, mihin pääsemme myymään, niin niille seurakunnille sen osoitamme. Ja 6 vuoden aikana me on kaikkiaan lahjoitettu tämän vuoden jälkeen 19 700 hyväntekeväisyyteen. Siellä on lastensairaala Helsinkiin, kun aloitettiin 6 000. Pelastakaa lapset ry, aluejärjestö 3 000. Kätilöt Oulaisiin, koulutusraha 3 000. Ylivieskan uuden kirkon rakennusrahasto 3 000. Ja nyt on toista vuotta tämä vähävaraiset lapset 250 euroa 10 perhettä. Ja täällä olette nyt toista kertaa sitten ryskyarpajaisten toimesta myöskin Okrassa, Okra-messuilla. Miltä tämän vuoden messutapahtuma tuntuu täällä Akko-Suomen osastolla? No näähän on aivan hurjat messut ja näyttelyt. Suomen suurimmat käytännössä, noin 70 000 ihmistä. Se vähän niin kuin hämmensi viime vuonna, kun oltiin täällä ensimmäisen kerran. Mutta kyllä täällä hyvin kaikki pelaa, nyt kun ollaan täällä Akko-Suomen osastolla. Ja hyvin on järjestelyt myöskin meidän osalta pelannut, eli meillä on täällä arvamyyntipaikka ja raktori näköisellä, että asiakkaat pääsee sen näköiselle. Ja palvelu siinä mielessä näyttää toimivan, että olemme aivan tyytyväisiä ja kyllä täällä potentiaalista asiakaskuntaa näyttää olevan. Tietysti moni ihmettelee, että näistä, jotka täällä käyvät, että miten voi raktori olla pääpalkintona, uusi raktori, että se menee monen ymmärryksen ylite. Mutta paljon tämän eteen pitää tehdä töitä, mutta nämä valtakunnalliset näyttelyt auttaa meitä paljon ja sitten alueelliset isommat tapahtumat. Että se on suurin piirtein 20 tapahtumaa, missä me pyöritämme tämä. Ja nämä on suurimmat nämä Akko meidän omien ryskypäivien lisäksi, niin nämä Okra-näyttely, missä ollaan mukana. Ja ilman näitä, niin ei näin suuriin asioihin uskaltaisi arpajaisasioihin lähteäkään. Milloin tämä hieno Valtran A-sarjan traktori tullaan sitten arpomaan? Arvontapäiväksi on vahvistettu 2.10. Ja sikäli, että me on vielä
sovittu, joka näkyy myöskin sitten arvasta, että kaikille voittajille, siinä on myöskin 40 palkintoa kaikkea, eli niille pienimmille palkinnon saajille myöskin ilmoitetaan sitä voitosta, olipa se missä päin Suomea tahansa. Viime vuonna eteläinen voitto meni Loimaalle, itäisin Kuhmoon ja pohjoisin Kittilään, ja voitto meni Sieviin, ja joka ainut tiesi siitä voitosta sitten, ja mitenkä voitto voidaan lunastaa, ja osaa sitä lähetimme, ja osaa niin kävi hakemassa sitten itse siitä. Ja täälläkin messutapahtumassa voi osallistua tähän hyväntekeväisyyteen ja arvontaa vielä, ja voiko tosiaan lippuja ostaa myöskin myöhemmin eri tapahtumissa? Kyllä. Täällä voi ostaa, ollaan tässä Akko-Suomen osastolla niitä myymässä. Meillä on 2 myyjää tänään, 2 päivää ja sitten perjantaina, lauantaina on 4 myyjää. Että kyllä meidät tästä Akko-Suomen kulmauksesta löytyy läheltä ruokailupaikkaa. Ja tervetuloa tänne vaan. Ja sitten me ollaan tuolla lähes parissa tapahtumassa viikoittain siellä Pohjanmaan alueella. Väinö Haapakoski, oikein paljon kiitoksia tästä infosta ja oikein mahtavia arpajaismyyntejä tänne Akko-Suomen osastolle ja ihania messupäiviä. Kiitoksia ja kiitos myös Akko-Suomen henkilökunnalle ja kiitos myös ihmisille, jotka täällä paikan päällä tulkaa ostamaan. Kiitos. Kiitos. Akko-Suomen osastolla pääsee myöskin leikkimieliseen polkuautokilpailuun ihan kaikkina messupäivinä. Ja tämä on tietysti yksi huippukohokohta täällä messuosastolla, johon voi osallistua vaikkapa koko perheen voimin. Ja jokainen ajaja saa tietysti muistoksi myöskin hienon Valtra GP-kisapassin, ilmapallo ja sitten pääsee vielä tuonne hienoon kuvausseinäkkeeseen ottamaan vaikka hienot kisakuvat koko porukan voimin.